Kyllä. Minun mielestä meni ihan nappiin tämä meidän interwebbi-yhteyden valinta. Alkaa pikkuhiljaa tottua näihin huippunopeuksiin. Niin. Meidän mielestä tämä on varmaan Suomen nopein. Minun mielestä tätä tämä vauhti on. En minä sitä sen kummemmin osaa perustella. On olemassa mielipiteitä. Ja sitten on faktoja. Tutkitusti Suomen nopein on DNA:n 3G-verkko. Kokeile vaikka. Hae huippuluokan älypuhelin netti- ja puhepaketilla DNA-kaupasta. Tai klikkaa dna.fi/tarjous.